helttiä. Täällä on varmaan jotain kans. Jos ei oo, niin miksi ei oo? No höh. Hei. Hei hei hei! Koska nyt on tyrätty jo sen verran komiasti, niin nyt on pakko hakea kyllä kaikki mahdollinen bonuskama, mitä vaan suinkin lähtee irti. Ei ainakaan. Täällä on niin kuitenkin joku saatana kirppu. Onko tääkään nyt vähän tämmönen one way? Mikä tää on? Tää on ranaatti, mut miksi mä saan sitä ylös? Onks mulla niitä jo sellainen... Ei, tuo maksimimäärä. Hyvän näköistä. Ja sitten mä en periaatteessa pelkää mitään, mut... Paitsi että tuli pimeätä. Niin. Noniin. Mut tänään tää seuraan kutsuvat, panna tähän pikaseivi. Iso seivi. Noin. Sitten mennään kurkkaamaan, mitä täällä on. No mikä se... Onks tässä nyt mitään pointtia? Tässä on mitään! Tähän on... Tää nyt oli... sanotaanko, että aika lailla tyhjä arpa, mutta saamme vissiin jotain pientä... herkkunappia siitä. No. Voisi se mennä huonommin, koska taas keskitytään tähän etenemiseen. Hyvä, nämä kaverit näyttää olevan aika... Dead. Mulla on muuten semmonen muistikuva, että tuo seuraavassa huoneessa oli jotain hyvin ilkeä. Mä heitän sitä... Tai sitten en heitä. Onhan siellä. Kato, joko mennä nuijen. Nättiä! Joo, mä... No nyt siitä on sähköt sammutettu. Nättiä, elikkä... Nyt mun varmaan pitäis... Uskoisinko mä, että täällä nyt ei oo mitään spawnannu eteen? Kuole! Tai olkoon. En mä sen kanssa nahistele. No! Ää! En jää taistelemaan sun kanssa. Mä en tykkää näistä myrkkyraavuista niin yhtään. Mitä tästä toisin sanoen? Pääsee yli. Mä kuulin jonkun tepastelevan, mä en tykänny. Tuolle ei näy ketään, eli mä haluan tosta noitikkaat ylös. Niinkö? Joo. Ja sit varmaan... Mikä tää viiru tässä on? Voisko välillä ottaa ihan... Ei. Moro! Well done, brother!
Make free use of my traps, but okay. Take care not to fall in them yourself. Behind you! Mikä mun takana mukaan? In Ravenholm, you do well to be vigilant. Miksi noita eläviä pystyy mäiskimään ympärissä, mutta tätä kuollutta ei? Miksi? Ja... Kestävä paskiainen. No ehkä toi ei kiinnosta minua. Sit mun pitäis varmaan noitten päälle yrittää. Mä tuun kuolemaan tässä kuitenkin. En! Okei. Okay. Kato! Yllättävän lähelle se pääsee. Toinen paskiainen. Mitenköhän... No aika vaisu räjähdys oli kyllä. Tossa muuten on lisää noita. Hyvänäköistä, elikkä sitä mä voin... Hyppää vaan. No niin, hyppää vaan. Menkää mä vähän liiankin varovaisesti tätä nyt sitten. Ota ton mukaan. Joo, nyt tulee vähän tää quick save ralli, koska... Tää on muista jotenkin... Hyvin kiristävä mesto. Vieläks joku? Mutta mulla on sellainen muistikuva, että on auton päälle kantsu kiipee. Ehkä. Noin. Hyvä. Tossa on Vince, mutta millä mä saan ton ylös? Ennen kaikkea tossa on tommonen Lambda, mutta millä mä sennekin meen? Kato! Moro! Oikeesti, millä tää toimii? Seriously? Elikkä tänne siis lopultakin piti tulla, mutta... Mutta millä tää auto nyt... Vai pitääks mun jotain rikkoa tosta? Ei. Ei tosta, jos mä lähden hyppäämään, niin mun otsa osuu tohon. Ai, ihan oikeesti. Nyt joku... Nappi tai jotain. Ei mä et voi oikeesti näin hölmö olla. Ei tän... Ei tuollakaan oikein oo mitään. Vai pitäis ostaa nyt vaan sit loikkaa? Ajattelinko mä tän nyt ihan liian monimutkaisesti? Vai onko se tällä? Siitä en osaa mitään. Ei noinkaan. Tää! Okei, tuolla ei mitään sitä... Tuolla oli toi moottori, tuossa menee tuon aruke tonne alas. No niin, sit sammuvalo. Nättiä. Hetkinen. Joo, mä tulin tuolta, eli sinne päin mä enää halua. Eli kyllä se väkisin tänne päin. Ja tossa menee toi... Naru.
Se menee seinään. Ei tarvi jo auttaa. Mä pitäis mun jostain toisaalta käydä nostamas toi auto. Ik. Siinä! No samalla kun tässä nyt rehataan, niin kurkatapa nyt tänne. Siellä ei ollut mitään, niin mä ajattelinkin. Tsu! Vähän on kiikkärä tää auto, mut... No niin. Save. Hiik! Better and better. Eikö? I am Father Grigori. Hyvä. You have already met my congregation. Joo, ihan kiva seurakunta sulla kyllä kieltämättä. Mut nyt mua vähän hämää se, että... Kun toi sanoi, tossa on toi lambda, eli tonne pitäis varmaan jotenkin päästä. Meneköhän toi rikki? Ei, mulla on kyllä kaikki oikeastaan sen verran hyvin, en mä tarvi. Kaikesta huolimattakaan. Nyt kun se on sanottu ääneen, niin menee ehkä noin 5 minuuttia, kun mä rupeen taas huutaa äitiä ja mikään ei onnistu. No niin, jos ei nyt tuu pöö-ovi, niin ei ikinä. Joo, seivalla. Loading! Tässä on vaiheessa hyvä tarkastaa kauanko mulla tää nautas mennyt. Hetki pieni. No niin, ja hyvin pystyy vielä jatkamaan tätä pelailua. Ai helvetti! Sentään se ei ole niitä myrkkypaskiaisia. Tommonen kiitos. I remember your true face. Joo. Se ettei nyt tee näitä vielä puskevan ketään rumaa. It is you, brother. I apologize. But no harm done. My bullets are the least of your concerns. Noni, hyppää vaan. Et uskalla. Noi. Mitä nää on? Aa, helapakkia, kappas. Eli, mulla on sellainen muistikuva, että tonne ulos pitää mennä, mutta on mitä täällä on. Tätä on mielenkiintoinen kyllä tämän talon arkkitehtuuri, että tässä ei niin mitään järkeä tässä touhussa. Mä veikkaan, että näitä mä tuun tarvimaan. Joten roudataan nää tohon. Näitä oli vielä pari. Joo, hyvä. Toisaalta tässä kohta käy silleen, että mä onnistun itse räjäyttää nämä kaikki tähän, mutta... No, sen riski mä oon ehkä valmis vielä tässä vaiheessa ottamaan. Nää! Ei saatana. No, yritän nyt. Mihin ne meni? Etkö pääse ikkunasta, etkö? Nami. Missä se oli toinenkin? Oli.